Hello! Moi, tänään on 3.7. sunnuntai. Kyllä, ja me tultiin just Pärnuun tänään. Me ollaan torstaihin asti ja kello on nyt 3. Ja me saadaan nyt se meidän kämpän avain, että me tultiin tänne kyllä 12 aikaa ja me tultiin aikaisin aamulla. Ensin Tallinnaan, sitten mä tänne ja näin. On ihan semies kämppä, tällä aika iso ja näin. Joo, tosiaan me tultiin nyt tänne ja mä en tiedä paljon kello on varmaan kuin 3:30 tai jotain. Mutta joo. Juu, kello on nyt 9:30. Me ollaan just kävelemässä tonne meidän kämpille takas, että me käytiin tuolla jossain vähän kävelee. Mut joo, tää päivä oli aika lailla tässä, että me ei varmaan enää tehdä mitään, joten nähdään huomenna. Joo, me tultiin just tänne rannalle ja tälleen pikavisiitti, koska varmaan lähdetään ainakin kaupoilkoot ja näin. Mut ihana toi tumma pilvi tuolla takana. Näettekö te? So nice. Tää on niinku aika hyvä tää ilma. Tuolla on Nyt tällä minuutilla, mutta tuolla on vähän pilviä, mutta otapa tonne. Oho, tuolla on kirkasta. On kyllä Hyvä ilma, hyvä ilma. Hyvät siellä. meidän pihalla. Jees, me ollaan täällä vähän shoppailemassa ja kello on varmaan joku 7 jo ja näin. Mut muita syötä mulle kengät, mä en vielä käytänyt niitä ja autossa. Leevi. Leevi. Tykkäätkö ruusleivistä? Kuka sä Moi, oot? mä oon Leevi 9V. Kuka sä oot? Leevi. Okei. Oot sä mun veli? Joo. Sä oot joku Ai mikä? MP Musta. Eli Mielipide. kiva. Ihan kiva. Ihan ok. Mikä sun lempiruoka? Kananmunakastik ja Hesburger.